No niin, oikein hyvä päivä taas. Tää tullaan Long Darkin voimalla. 1000 voiman Darkilla. Hei! Mitähän siinä tapahtuu? En tiedä. Okei, okay, anyways. Tiputaan muuten ne puut tätä helvettiin. Mulla joku... Mä siirrän vähän mikki. Noin. Muutama puu. Oli siinä. Nice. Paljon meillä nyt on 31 kiloa. Okei, okay, no ei saa että mennä. Joo, mä nukuin tossa yöt pois tolleen noja sitä rataa. Juu. Shit, täällä on jännittävä tunnelma. Okei. Okay. Nyt vähän jännittää. Ei kyllä jännity, mene. Menee kyllä jännityksen piikkiin. Ihan kaikki. Mennään tänne. Käydä katsoa, onko tää se workbench. Tsekataan, miten pystyn tekemään, jos täällä on. Olihan täällä ehkä... Eiku ei toi jo. Niin, täällä on tommonen juttu. Mitäs tuolla oli tuolla sängyn alla? Siellä on persikkapurkki. Pahviloota. Polttotynnyri. Tämä on tommonen pöytä. Onhan tästä juu. Työpöytä. Elikkä. Ai, meidän pitää tommonen vaahteran taimikin kuivattaa. Että saadaan toi jouskari tehtyä. Sitten koivun taimia tarvitaan ihan helvetisti. Yksinkertainen nuoli. Okei, mitäs muut pystyn tekemään? Karhuntali ja magubussi. Valmistusaika 17,5 tuntia, okei. Sudennahkatakki. 4 kuivattua sudenvuota. All right. Meidän pitää lahtea hitosti niitä. Kauriinnahka host. 3 kauriintaljaa. Ja suolistoa tarvii ihan helvetisti. Käytetäänkö noita suolia niinku kutomiseen? Tällaisia. Vai miksi mä haluan pistää suolia mun klettyihin? Kun mulla on noi ompelutarvikkeet tuolla, missä on helvetistä kaikkea lankaa ja kaiken näköistä tuolla. Ihan muuten vaan pistä vähän suolia tohon noin, niin tietävät sitten, kenen kanssa ryttyilee. Okei, paljon sanoo, mutta saa lämpöbonusta. +4. No joo, ihan jees. Sudennahkatakki +7. Onkilaite. Melkoinen laite kyllä juu. Ansa. Soihtu. Naavaside. Naavajäkälä. Okei, siellä se pystyy tekemään kaikkea turhaa. Mikäs täällä on? Vääntörauta. Ei nyt mennä vääntää rautaa. Tossa on muuten toinen benchi. Mitäs tää vetolaatikossa löytyy? No tänki. No tänki. Romumetalli en tarvi. Mitä tuolla romumetalli pystyy tekemään? Tulitikkui. Okidoki, onks me massiita? Meillä on kipulääkkeet ainakin. Meillä on kyllä niitä ihan liikaa, en mä tarvii nyt ikinä enää. Untuva liivi. Me on tutkittu WC-pönttö. Mulla on vettä kyllä ihan tarpeeksi, niin en ota. Tuossa on taas ompelutarvikkeet. Pari flaree. No, otan aina muutama, tuossa niitä paljon painaa. Okei. Onko tämän tutkinut? Nadi. Sanomalehti, ei kiitos. Vetolaatikko. Rautasahan mulla on yksi. En tarvi toista. Tommaa otan. This stuff will come in handy. Kylläpä nyt löytyy. Hiili. Otan yksi hiili. Vääntörauta. En mä tarvi, kiitos. Joo, no on tutkittu. Vetolaatikot ei ole tutkittu. Meneekö se tutkimään pois? Poistu huoltoasemalta. Vai että helvetti, 4 tarvii niitä niin. Mulla on se yksi susi tossa, niin saanko mä siitä sen naha irti kunnolla? Niin sit siellä on tuolla oikea se yksi tuolla jossain. Vähän mä säikäin. Tarvitsisi vähän nälkätä muilla.
siis joo. Puoli tuntia. Minuuttia. Ehkä mä otan vaan pelkän tuon taljon tosta. Joo. Very nice. Niin se oli tuolla toinen. Mennään tuonne sisälle, heitän toi talli tonne lattialle kuivumaan ja tota syödään jotain nopea. Tuohon vaan. Turpki! Oliko mun mitään sapuskaa tää? Ei oo. Tai jääkaapista on kivaa. Noinkin pitää olla 7 päivää, hitto. Sianliha paputölkki. Pitäisikö se syödä? Ei pitäis, kun syödään toi ja toi. Stoiki-toiki. Silleen. Syö. Avaa. Nice. Ihan hyvin tulee kaloreita noista noin. Tosin siinä on tyyli sokeria pelkästään, niin kyllä tulee kaloreita. Ja energiaa kaiken näköistä. Tomaattitölkistä tulee 300 kaloria. Aika näppärää. Onko mun mikki päällä? Mä oon mun varma. Onks mun nyt kaikki ok? Joo! Now we go. Mennään suolista. Suolistot. Jos tää menee. Kyllähän tää menee. Oliks tää semmonen oksa? Onhan se oksa joo. Mistä mä tiedän, mikä on niinku koivun oksa ja sit toinen semmonen, mikä hitto oksa olikaan? Hyödynnä. Ja mehän hyödynnetään periskele. Vähän tuli kylmä. Mihinkä toi tie vielä? Suolet lattialle. Varmaan hyvä tommonen tuoksu täällä kämpässä. Drop drop. No pistäis muuten noin. Takaisin tuonne kaappiin. Kaikki ja siirrä kaikki. Pysy mä heittää mitä muut. Noin vaikka. Tuskin tarvii tota niinku se litraa. Tiputetaan toi yks tonne. Onks mun vaan yhdet kipulääkkeet? Jumalauta! Aika nice. Pistäis näitä merkkivaloja vähän pois. Vaikka toiset tosta tonne noin. Kirves pitäis näköjään tiedottaa. Okei. Poistu talosta. Käydä katsoa tota. Siellä on se yks hiton örkki vielä. Paljon mulla on tämän lämpötila on ihan hyvä. Okei, nyt se on hävinnyt toi toinen tosta. Koska se on hyödynnetty. Tuolla on toi yks. Eli se on joku kivi. Okei. Talja sit otettu. Suolet. Mä tarviin 20 minuuttia. Aika brutaali. Ei vitsi, mä saan niinku plussa tuohon puukkoon. Kauas tos kestää minuutti, kunti, tunti, 24 tuntia on päivässä. Siinä menis niinku tunti 4 satossa, niin se olisi aika vähän aikaa. Mut meillä on nyt sinne aika helvetin kylmä, niin mennään pois. Tuota, joo. Tää on kyllä siitä hyvä paikka tää, missä mä nyt oon, koska tää tuntuis olevan tuota susia sillä aika helvetin paljon. Pystyn mä pistää kaapin palasiksi, eh?
Tämän pystyy pistää. Siinä kestää 2 tuntia. Pura osiin. Oho, kylläpä nyt on lämmin. Ropataan ne puut tohon. En pistä vielä tota... Purtu kaikki. Niin tota tulta tohon takkaan, koska... En viitti. Syödään tommonen. Sit tulee sen verran hyvin tota kaloreita tommoseen. Okei, nyt kun meillä on nyt toi täynnä toi lämpötila, niin käydään vetää loput. Vedetään sen lihoiksi tuo öttimätti. Onpa sitä kivan näköistä, tämmönen tosi kirkas taivassa. Joo, toi vedetään loppuun. Sitten tsekataan minkälainen tilanne. Täällä on -2 vaan, ihan jees. Siinä kesti 1 tunti 4 minuuttia hyödynnä. Joo, tähän jees. Ihan jepa. Noin. Kiitos, Susi. Lepä rauhassa. Lupaan hyödyntää sun sisustat erittäin hyvin. Joo, käydä tsekkaan toi. Saadaan se tota... Ainakin varmaan... Jotain tehty sen. Tsekataan kyllä eka, että onks täällä ketään... Öttimöttejä vieressä. Joo, ei oo kettä. Paitsi semmosia palaneet mökkejä. Okidoki, jäätynyt. Taljan mä haluun. Sitten vaikka noin suolet tosta nyt ainakin. Hei, täällä on plussa. Mitä ihmettä? Älä nyt valita. Tää nyt kuulkaa ihan kaikki täältä. Tuleeko tänne kesä? +5. Jees. Se on nyt hyödynnyt kokonaan. Kiva juttu. Nyt me mennään taas kämpillä. Taasko täällä on nälkä? Mikäs toi on tossa? Se on joku juttu. Pitää varmaan sitten kalastuskin koettaa jossain vaiheessa, jos rupeaa toi ruoka loppumaan. Kyllä luulen, että meiltä loppuu toi... Puut jossain vaiheessa. Mulla on muuten yksi kuolikin. Voitais se pistää. Okei, siellä ei ollut mitään. Kuoli tiputtaa siihen lattialle. Koska se painaa ihan hitosti. Ja voitais jääkaappiin pistää lihat. Meillä on aika paljon sitä. Pudota. Erittäin kivan näköisesti nukun siinä vieressä. Tulee ihan jees. Jääkaappi. Paljon sitä ne mahtuu? Aika paljon. No kyllä pitäis... Kuukkaa. Säilyköhän on kauemmin, jos se kuukkaa? En tiedä. Jotain kyllä pitäisi syödä. Tiputaan se koali tähän nurkkaan. Jos musta jossain on. Onhan sitä. Pudota. Joo, siihen meni nais. Oliko tää mitään muut semmoista, minkä pystyy pistää palasiksi? Pöydän pystyy pistää. Paskotaan se. Hirveä jano ja nälkä. Metallilamppu. Kaappi ei pysty... Ai niin, oliko tää semmonen... Ei oo. Okei. Totta. Droppataan noin. Siinä on kyllä aika paljon puuta. Pitää tuohon muistakin talossa käydä hakkaa puut paskaksi. Mutta kyllä tarvitaan nyt jotain tuohon sapuskatilanteeseen. Pidetään tommonen. Tai siis syödään. Niistä tulee aika paljon.
300 ja tosta tuli 450, eli se on aika paljon. Sitten juodaan. Tosin tässäkin vissiin tuli vähän tota... vesijuttu. Kyllä. Let's drink. Noin. Okei. Okay. Paljon meillä on vielä 4 tuntia. Voitais mennä johonkin noista lähitaloista ja pistää niitten työkalut. Ei työkalut, mitkä nyt tuo. Nää tota... tommoset niinku huonekalut mutkalle. Oliks tuo mitään, minkä pystyt pistämään rikki? Siellä on niitä pahvilaatikot, niissä on vaan niitä sytykkeitä. Ehkä mä en niitä tarvi, kun mulla on aika paljon niitä. Tosiaan tarvii se... tarvii kuukkaan hiton... mitä nää on? Ne lihat. Ne pitää kuukkaan, niin... olis toi örkki? Ei oo. Niihin tarvii puuta. Ja toi on erittäin perses, kun ei pysty noita... noita. Puita hakka kirvellä. Missäs kunnos meidän kirvessä? On se vielä ihan kunnos. Kyllä se vois kyllä terottaa tossa kohta. 1 tunti päivänvaloa jäljellä, okei. Okay. Puretaan vielä toi. Nyt on aika pimeät. Varmaan kun saatana tulee kimppuun nyt. Okei, okay, let's go. Lego! Voisi noit tikkujakin kerätä tosta, mut... oh, hitto! Mä sanoin vaan, että talo kun pärisee. Talo se vaan pärisee. Se on pitänyt eessä! Hehehe! Helvetti hieno. Nice. Suden nälkäinen! No voitais syödä sutta kato. Mistä sitä takka tulee? Heitetään kuulkaa ihan täysin käyntiin tää. Se on todennäköisesti 50%. Sytytä tuli. Se kun olisi epäonnistunut, olisin itkenyt. Pistää noin kaikki puut. Me saadaan siinä 6-7 tuntia melkein kuukattua. Tossa vielä lisää jos tarvii. Siinä meni kuin 20 tuntia kun noit kuukkas. Homenen kaurilla. Jees. Kuukataan ne. This pack is getting kind of heavy. Älä vaan. Ja vaan tulee koko ajan hevimmäksi. Ani hoosta taisi mennä pyssypiiloon, kyllä. Okei. Okay. Let's cook some meat. Mä katoin, että häiriintynyt sudenliha. Okei, okay, se ei kestää parikymmentä minsaa, kun se tekee. Mites mä syön sen? Kuoleks mä? Katsotaan. Hirveä jano kyllä tulee. No onneksi on vettä. Joo, voidaan sit sulattaa vettä jos tarvii. Tarve tulla. Nyt! Kypsenä. 24 taisi olla. Joo, kun parikymmentä minsaa se vähän tästä. Okei. Okay. Joo, eikä siinä mitään. Mä voisin tota, jättää tän episodin tähän näin. Mä kuukkaan nää lihat tässä off-kameralla. Ja tota... jatketaan taas ensi jaksossa. Voitais mennä tutkii niitä... mitä ne on? Kalastuspikkuhössäköt, mitä näkyy siellä... tota... jäällä. Käydä kattoo, löytyykö siis mitä ja... sitten erottaa. Ja voitaisiin ihmetellä, jos saataisiin tehtyä semmonen onkijuttu. Oliks mulla onkeen tavarat? En tiedä. Mut joo, hei, ei mitään. Jätetään tähän näin. Kiitos taas, kun olet mukana. Ja jatketaan ensi jaksossa. Ja tälleen, alright. Moro.